kenelle tuli luin, kenelle tuli luin. Omayan, kaikki laulukunnassa. Kenelle tuli luin, kenelle tuli luin. Omayan, kaikki laulukunnassa. Äitini vaisa. Elämäni pienenä miehenä, kuten tarinani valkoisia. Tällaisia tarinoita on paljon. Tarinoita, joita aikuiset lukevat mielellään aamun lehdestä juodessaan kahvikupposellista ja joustellessa leipää. Täällä minä olin kuningas. Kuningas ja vuokralainen asunnossa, joka oli juuri sopivan kokoinen. Yksi, jossa lämpötila pystytteli aina 37 asteessa. Äitini lähetti minulle säännöllisesti kotiruokaa ja ajatteli tekevänsä oikein. Minä olin ahne ja sen kaiteli. Minä en voinut tietää. Söin ja kasvoin suuremmaksi ja suuremmaksi, kunnes eräänä päivänä en mahtunut elämään siellä. Äitini ei voinut pitää minua enää sisällään. Minun oli poistuttava pienestä ovesta. Se oli ensimmäinen kerta, kun jouduin muuttaa. Thank you, Satu.